Доброе утро, дети. Начинаем наш урок. Olisi ollut Artun kanssa. Artu, minä ei ole. Annoitko sille? No, mut siis parempi hukata neitsitensä äänille, kun pitäisi hänelle Ota kirjat esille ja kirjoita meidän aihe. Tänään meidän aihe on типы Hei, mä sain kirjeen. Kiitti kirjeestä. Mä sain sen sun kirjeen tänään ja mä riivailisin tänään sulle ahkeraan. Joo, kyllä ne kävi täällä. Ne oli yötä tää mun talon vintilä. Tytöt, paikalle kaikki ja kirjoita. Ja kun ne tuli torstaina tänne, niin mä niittätin. Sitten perjantaina koleesta. Taas kerran. Ja me mentiin kaupungille. Mitä helvettiä se Raila. Entäs se Jaana Joutilainen? Ja niin se Virpi ja voi vittu, se on apaattinen tyyppi. Hiljaa! Ensinnäkin siitä on kauheeta, kun koulu loppuu 3 kuukauden päästä, koska se loppuu. Ja sit se saatana aina istuu selkä suorassa ja käet ristissä pulpetin päällä ja se puhuu kirjakieltä ja saa joka kokeesta 9 ja 10. Ja kun se... Toisin! Ja kun sen kuulee kirjoittaa saatana, niin se alkaa kiljua ja huutaa. Voi kauheeta, ei saa. Vittu, silloin me vasta aletaankin kirjoamaan. Perkele Jaana, mitä vittua sä siinä itket? Mene saatana nuole Korpus persettä. Korppu on yksi openean koles. Täys paska. Ja silloin se Virpi sanoi, että minä taidan vaihtaa seuraanen niemi. Oi helvetti, mistä mua rankaistaan, et se on mun luokalla. Okei, jätetään se Jaana ja Kirsi, mennään. Hiljaa! No, jatketaan meidän tuntia. Eli. Типы глаголов. Kirjoittaa tytöt. Mä kävin rippikoulussa. Kyllä mä halusin kanttoria. Se polki niitä urkuja niin erottisesti. Tauolla mä pyysin sitä tulta tupakkaa. Mä olin pannut hajuvettä ja mansikanmakusta huulikiivettä. Sillä ei ollut se paheksu röökaamista. Taneli oli sen nimi. Taneli, hyi. Tytöt. No miksi ei ole toista tunnilla? Jatketaan. Kirjoittakaa. Первый тип глаголов заканчивается на Второй тип глаголов заканчивается. Täyspäiväiseksi naiset siellä rupeaa. Se on yhtä kuukautiskiertoa, pillereitä ja kierukoita, meikkiohjeita, jos ei tolokkua saa.
Omin käsin leivottua pullaa. Lattioita, jossa ei rikka käy. Tarjouksesta tarjoukseen. Elämistä kuulopuheiden ja satunnaisuuksien varassa. Sinun on aina oltava jokin tukipylvä. Odotettava almanakka kourassa. Mikä tulee ja miksei jo tule. Siivouskykyinen rintarauhaspari. Valkopyykki on kohtaloni. Huolto pelaa. Mutta miten on kirjavien laita? Pysyvä intohimo minussa. Juuri näin olen halunnut elää. Ei hukattua hetkeä. Täysi tunne seurana. Minä olen tässä. En kaipaa mitään. Tämä tila muistuttaa hartautta. Se muistuttaa kiitollisuutta ja kunnioitustakin se kipaisee. Mutta mitään niistä se ei yksin ole, ei edes kaikki. Vain on.